on vesikkokannan elpymisen suurin este. Aikoinaan vahingossa istutettu kananmaja on hieman voimakkaampana eläimenä vallannut elintilan alkuperäiseltä Euroopan majalta. Kanadan majavaa esiintyy lähes koko Suomessa, kun taas Euroopan majavakanta kituu pienellä alueella Varsinais-Suomessa. Majavalla ei ole enää varsinaisesti metsästyksellistä arvoa, vaan nykyinen pyynti perustuu majavien lähinnä metsätaloudelle aiheutuviin vahinkoihin. Katuamalla jokia majava nostattaa alavimmille maille vettä, joka tukahduttaa puiden kasvun. Jokien huomattavia parhaita metsänkasvualustoja, joten haitat taloudellisesti pienevät varsin pieniä. Katso äiti. Jaa! Oliko assunut? Oliko nyt assut? Katso. Joo, ei ole. Älä vie pois. Nää tutustuu. Vaan se istu kunnolla. Tuo muita. Ketkä muut siellä voi tutustua? Tämä. Se. No, anna se tänne näissä. Anna se tänne. Nämä tutustuu myös. Majava vaikuttaa voimakkaimmin rakentamansa padon avulla, mutta se muuttaa rantametsien rakennetta myös laitetta. Tämäkin tutustuu. Tää tutustuu myös. Tämäkin tutustuu. Tää tutustuu tähän. Ravintoon, osin suotuisampaan elinympäristöön. Majavalampien ravintoverkko perustuu hajoavaan orgaaniseen ainekseen, jota erilaiset karikit syövät selkärannattomat käyttävät hyväksi. Katso mun minja. Olisiko hauska, jolleen saantais tämmöisen... Vesilinnut haluaisivat majavien patoamiin altaisiin ja Olisi olemassa tän pieni muita selkärannattomia kasveja ja vedet. Haluusko sä tän pienen paju? Kuka haluaa tän kokoisen pajukissa? Sori, että mä tota... Runsaiden ravintovarojen ansiosta majavalampien matalavetinen rantavyöhyke on otollinen myös kasvaus. En mä oteta Monet nyt. kaltaajalaajit viihtyvät hyvin majavaan. Katso yhden. Oma kysymyksensä on Suomen kahden No niin, onko lisää? Ei oo. Tuo nyt possu. Enkelipossu nyt. Euroopan majavan Isoja limppeja, olevia on kolme. Ei vaan 4. Harvoin tehtäväksi jääkin vähintään estää Kanadan majavan leviäminen Euroopan majava-alueelle. Mä oon nähnyt. Tuossa. No oi, nyt se tuli. Elinympäristöjen Nyt se lentää. voidaan pitää suurimpana uhkana luonnon monimuotoisuudelle. Mitäs? Vaikka osa elinympäristöjen pirstoutumista tapahtuu luontaisesti, esimerkiksi metsäpalojen seurauksena, voimallisin pirstoja on kuitenkin ihminen. Nää jotain muuta. Yhä tehokkaampi Te kohta saatte laittaa tätä tonne. Tähän mä laitan, ei tämä laiteta. No niin, mitäs muita meillä on? Myös hyötyvät näistä niin sanotuista kulttuuriympäristöistä. Yksi selkeä hyötyjä on Täällä Marko. Ei voi. Se on soveltunut erilaisesti hyödyntämään myös peltoja. Tää on semmin kun mä oltiin yhdessä ne kuvat. Oli täältä ikävä kieltä. Siinä edellisestä. Mitäs muita meillä on? Toinen suurmenestyjä on tulokaspeto, supikoira. Se Mitäs muit meillä on? metsissä, Kaksi isoa. niityillä ja Iso isä Angry Birds ja
Supikoira on kaikkeruokainen. Se syö pieniä jyrsijöitä, Isoisä on Se. Ota hänestä. Supikoiraa on pidetty osittain syypäänä myös Etelä-Suomen heikkoon metsäkanalintilanteeseen. Vaikka supikoira ei aktiivisesti etsikään pesiä, pesiin törmää sattumaltakin. Ja tiheän supikoirakannan alueella tällä saattaa olla merkitystä sekä metsäkana- että vesilintukoirien lintukohteilla supikoiria Kato mikä lössi täällä on. Kato mikä lössi täällä on jo. Kato. Bumerangin jouus ja Läskipunainen. Joo, nyt tuossa läskepunainen missä on. Mä oon näitä hausuitten alla. Se tulee kävellen sinne kävelytä. Oi ei tolle tuo vaan joo. Tässä lentää. Isoisä, mutta ota isi. Isi, laski-isi koska. Ei kun lintu. Kömpelöstä olemuksestaan huolimatta supikoira on peto, joka pystyy tappamaan jopa valkohäntäpeuran vasaa. Tää on noitten opettaja. Ja tämä. Oi, ja se. Tää on vanhempi opettaja. Joo. Tää on varopettaja. Tää on 66. Tää on 34. Ei vaan 32 ja 33. Suomen alkuperäisistä betonisäkkäistä yleisin Missä meidän pikku possu? kettu on supikoiran tavoin monipuolinen. Ei enempää tarvii. Eikö tarvitse? Ja hiiret ovat sen pääasiallista Nyt olisi ravintoa. kiva, kun koko Kettua kokkara. pidetään myös lintujen voimat. No, tää on ihan jees. Supikoiraa paljon koukkaampi ja voimakkaampi kettu on myös suuri valkohäntäpeurojen vihollinen. Vasakuolleisuuden suurin syy on yleensä kotoinen kettu. Toi on possuitten opettaja. Joo. Toi on 66. Ja toi on 600. Metsien pirstoutuminen ja suoranainen häviäminen Noin maailmalta kaikki on 66. Apua! ovat pitäneet Apua! Etelä-Suomen Nää metsäkantoja hyökkää! jo vuosia. Apua! Mitä mä teen? Mitä mä teen? Apua! Apua! Nyt laitetaan nää possut tänne näin. Sekä metsittäjät Siirräs nämä tähän. Ja mahdollisuuksia eka tulee pommi. Mä tuon niin. Ekako tulee pommi. laajamittaisista metsästysrauhoituksistakaan ei Mikä? ole apua Nyt kantajille. tulee rakastuttaja. Ei se kuulu tänne peliin. Eikä? Ei. Kato, nyt lähtee pommi eka. Ohi meni. Ja nyt tää iso punainen. Ei vaan toi on iso punainen. Se iso punainen. Isoin. Ei, minä menen. Ei. Ai, yksi possu meni. Se on iso. Nyt tulee tää. Minä menen seuraavaksi, minä. Ja mekin! Jos sekin joku. Nyt tulee tää pieni. Ei kun yksi kerralla. Nyt tää pieni tulee. Tää on sen Minä menen. kaveri. Ai ne onnistui, jee. Onneksi tää ei kuollut. Onneksi. Tämä tappoi tämä. Tämä ei